Tällä kertaa aion puhua seurakunnasta. Olin otsikoja tämän puheen, mitä on seurakunta? Matteuksen evankeliumin 16. luku 18. jae sanotaan, että ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, ja Tuonelan portit eivät sitä voita. Jeesus ei maininnut seurakuntaa kuin kaksi kertaa Matteuksen evankeliumissa. Ja muissa evankeliumissa hän ei maininnut lainkaan. Mutta kaikki se, mitä Jeesus toimi, puhui vertauksia, niin kaikki ne viittaa seurakuntaan. Tässä hän sanoi Pietarille, että tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani. Sillä tunnustukselle, jonka Pietari antoi, kun hän sanoi, että sinä olet Kristus, elävä Jumalan poika. Kun Jeesus kysyi, että kenet ihmiset sanovat hänen olevansa, ja sitten hän kysyi opetuslausun, että kenet sinä sanot, kenet te sanotte minun olevan. Niin Pietari siihen vastasi, että sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Ja toisen kerran hän mainitsee siellä Matteuksen evankeliumin 18. luvussa, kun siellä sanotaan, että jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene kahteen kesken häntä puhumaan hänelle, ja jos hän kuulee sinua, niin sinä olet voittanut hänet, mutta jos ei kuule, niin ota sitten mukasi joku toinen tai kaksi henkilöä, ja jos ei he heitäkään kuule, niin sitten ilmoita seurakunnalle. Nyt tästä vähän yleistä seurakunnasta. Ensinnäkin sen perustus. Siellä efesolaiskirjeessä Paavali kirjoittaa efesolaiskirjeen toisessa luvussa 19. jae eteenpäin. Niin, että siis enää ole vieraita, ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia Jumalan perhettä. Apostolien ja ruhettojen perustukselle rakennettuja kulmakivenä itse Kristus Jeesus, jossa koko rakennus liittyy yhteen ja kasvaa pyhäksi temppeliksi Herrassa. Ja hänessä tekin yhdessä muiden kanssa rakennutte Jumalan asumukseksi hengessä. Tässä on kysymys seurakunnasta, jossa on montaa nimitystä. Siinä sanottiin ensimmäisenä, että apostolien ja rohettaan perustukselle rakennettu. Siellä Jesaja 28 ja 16 sanotaan, että sen tähteen näin sanoo Herra, Herra. Katso, minä lasken Sioniin peruskiveen, koetellun kiveen, kalliin kulmakiveen, lujasti perustettu, joka uskoo, se ei pakene. Se perustus, peruskivi, se on Jeesus Kristus. Ja tässä Herra oli luvannut, että katso, minä lasken Sioniin peruskiveen, koetellun kiveen. Ja sitten salmi 118, 22 jae ja 23 jae. Se kivi, jonka rakentajat hylkäsi, on tullut kulmakiveksi. Herralta tämä on tullut. Se on ihmeellinen meidän silmissämme. Jeesus viittasi myös tähän kulmakiveen, kun hän sanoi, että ettekö ole lukeneet. Se kulmakivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut. Se kivi, jonka rakentajat hylkäsivät, on tullut kulmakiveksi.
Eli Jeesus Kristus on se kulmakivi, jossa koko rakennus pysyy pystyssä. Eli seurakunta. Jeesus on tuo kulmakivi, seurakunnan kulmakivi. Ellei Jeesusta olisi, niin ei seurakunta olisi enää seurakunta, vaan se olisi joku järjestö. Ja tämä on salaisuus. Seurakunta on salaisuus. Paavali tuo esille seurakunnan salaisuuden näissä kirjeissä, mitä hän on kirjoittanut. Ja Efesolaiskirjeessä edelleen sieltä 5. luku, niin luetaan näin, että miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä. Meidän miesten tulee rakastaa vaimojamme niin kuin Kristus rakasti seurakuntaa. Hän ei säästänyt omaa henkeään, vaan antoi sen meidän puolestamme. Ja sitten edelleen siinä jatketaan, että hän pyhittäisi, puhdistaisi sen vedellä pesten sanan kautta, saatakseen asetettua etensä kirkastetun seurakunnan, jossa ei olisi tahraa, ei ryttyä eikä mitään muutakaan sellaista, vaan joka olisi pyhää ja nuhteeton. No, nyt voi ajatella joku, että en minä ainakaan ole niin pyhä. Mutta Raamattu todistaa, että sinä olet pyhä silloin, kun sinä olet Jeesuksessa Kristuksessa. Kun Paavali aloittaa kirjeet, korintolaiskirjeen alussa, että niin Korintossa asuville pyhille. Hän sanoo sinne tavalla. Ja monessa muissakin kirjeessä. Jokainen, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, on pyhä. Olkoon sitten vaellus kuinka vajaavaista hyvänsä, mutta Jeesuksessa Kristuksessa sinä olet pyhä. Ja sitten edelleen tässä Efesolaiskirjeessä sanotaan näin, että samalla tavoin myös miesten tulee myös rakastaa vaimoja niin kuin omaa ruumistaan. Joka rakastaa vaimoaan, hän rakastaa itseään. Sillä eihän kukaan koskaan ole vihannut omaa lihansa, vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristus seurakuntaa. Sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Tässä sanotaan ihan selvästi, että miesten tulee rakastaa ja ravita. Ja joka rakastaa vaimoa, niin rakastaa myös itseään. Ja ravitsee sitten myös ja vaalii sitä, niin kuin Kristuksen seurakunta. Seurakuntaa Kristus rakastaa ja vaalii sitä ja ravitsee Jumalan sanalla. Täällä sitten edelleen jatketaan näin, että sen tähden mies lopukoon isästään ja äitistään liittikö vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä salaisuus on suuri. Minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Siellä sanotaan sitten myöskin korintolaiskirjeessä tällä tavalla, että vai ettekö tietä, että joka yhtyy porttoon, tulee yhdeksi ruumiiksi hänen kanssaan, onhan sanottu, ne kaksi tulevat yhteeksi lihaksi. Mutta sitten sanotaan,
Tämä on siis korintolaiskirjan 6. luku ja 16. jae. Sitten sanotaan 17. jae, mutta joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Siis ihmisen sisin, joka ottaa Jeesuksen vastaan, niin Jeesus, Jumala, antaa henkensä sinne sisimpään ja olemme yhtä hänen kanssaan hengessä. Sitten jatketaan, kun tässä sanottiin, että tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Ja se on tänäkin päivänä vielä salaisuus. Ja sellaiset ihmiset, jotka eivät usko, eivät kuulu seurakuntaan, niin he näkevät siinä vain sellaisen uskonnollisen järjestön. Mutta se on paljon, paljon enemmän kuin joku järjestö. Se on niin suuri salaisuus, että sitä ei tavallinen uskosta osaton ihminen voi ymmärtää eikä käsittää, mitä kaikkea se seurakunta sisältää. Siitä nimitetään monia asioita monella tavalla, mitä seurakunta on. Sen voisi luetella muutamia asioita. Se on hengellinen huone, Jumalan asumus, Jumalan huone, Jumalan kansa, Jumalan lauma, Jumalan perhe, Jumalan seurakunta, Jumalan temppeli, Jumalan viljelysmaa, Kristuksen morsian, Kristuksen seurakunta, Kristuksen ruumis, kultaiset lampun jalat. Se muuten mainitaan ilmestyskirjan ensimmäisessä luvussa 12, 13 ja 20 jae. Pyhä papisto, rakennus, pyhä temppeli Herrassa. Ja sitten tämä efesolaiskirjeen kohta, missä sanottiin, että se on salaisuus. Ja paljon muitakin nimityksiä siinä on. Ja kaikki nämä nimitykset kuvastavat sitä seurakunnan koostumusta, merkitystä, minkälainen on seurakunta. Sitten vielä korossalaiskirjeessä sanotaan, että Kolossalaiskirja 13.11. Tässä ei ole kreikkalaista, ei juutalaista, ei ympärileikattua, ei ympärileikkaamatonta, ei barbaaria, ei syyttalaisia, ei orjaa, ei vapaata, vaan kaikki ja kaikissa on Kristus. Sillä ei ole mitään merkitystä, että oli seurakunnassa sitten suomalainen, ruotsalainen tai minkä maalainen tahansa. Oli hän nuori tai vanha. Kaikissa on Kristus. Ja kaikki yhdessä muodostavat seurakunnan. Sitten muutaman sanan tästä organisaatiosta. Minkälainen on seurakunta? Siellä sanotaan, että roomalaiskirja 12 ja 5. Niin me, vaikka meitä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa, mutta itse kukin olemme toistemme jäseniä.
Ja sama asia löytyy sitten korintolaiskirjeen, ensimmäisen korintolaiskirjeen 12. luku ja 27. jae. Siinä sanotaan näin, että mutta me olemme Kristuksen ruumis ja kukin osaltamme hänen jäseniään. Ja kaikilla on oma tehtävä. Ja eri tehtäviä on sitten seurakunnassa. Ensimmäinen korintolaiskirja 12 ja 5. jae sanotaan, että seurakunnan virat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Ja sama asia tulee esille myös roomalaiskirjeen 12. lukuja. Siinä 6-8. jae sanotaan, että meillä on erilaisia armolahjoja sen armon mukaan, mitä meille on annettu. Jos jollakin on rohetomisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kuin hänellä uskoa on. Jos virka, pitäköön virastaan vaari. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opettamisessa. Jos kehoittaa, niin kehoittamisessa. Ja joka antaa, antakoon vakaasta sydämestä. Joka on johtaja, johtakoon toimellisesti, joka laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloite. Eli siis monenlaista tehtävää seurakunnassa. Ja siellä korintolaiskirjeen 12. luku edelleen siinä samassa luvussa 28. jae sanotaan näin, että niinpä Jumala asetti seurakuntaan ensiksi muutamia apostoleiksi, toisia rohetoiksi, kolmansia opettajiksi. Sitten hän antoi voimallisia tekoja, sitten armolahjoja, parantaa tauteja, avustaa, hallita, puhua eri kielillä. Eli Jumala on se, joka armoittaa ihmiset näihin tehtäviin. Efesolaiskirjeessä se 4. luvussa ja 11. jae sanotaan näin, että ja hän antoi muutamia apostoleiksi ja toisia profeetoiksi ja toisia evankelistoiksi ja paimeniksi ja opettajiksi. Ja sitten seuraavassa jakeessa sanotaan syy, että miksi hän näin tekee. Tehtäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseksi. Jos mä nyt näyttäisin kaaviokuvan seurakunnan rakentamisesta, mä oon tämän piirtänyt, kun sen edellisessä puheessa puhuin siitä, uutesi syntymisestä ja mä olin silloin eräällä leirillä sen puhuin myös saman puheen ja siellä on myös puhuin tästä seurakunnastakin. Ja sitä varten piirin silloin tällaisen kaavion, jossa sitten nyt on seurakunta ja täällä ylimpänä on Jeesus, joka on seurakunnan pää. Sitten tämä keltainen alue, niin siinä on sitten me kaikki seurakuntalaiset. Ja täällä sitten yksilön jäsenet, johon kuuluu myöskin kaikki nämä, mitä tässä sitten on lueteltu. Siellä on vanhimmat, Efesolaiskirjeessä sitä vanhimman sana ei nyt mainittu, mutta se mainitaan apostolien teos 14. lukuja. 23. jae. Ja Tiitus kirjeessä sitten, kun Tiitus jätettiin, Paavali sanoi, että minä jätin sinut Kreetan saarelle, että asettaa sitten joka kaupunkiin vanhimmat. Ja sitten myöskin tällä puolella tämän seurakunnan palvelijat ja diakonit siellä apostolien tekojen 6. luvussa. Mainitaan, kun ne valittiin ne diakonit ja
Ja sitten roomalaiskirjeen 16. luvussa mainitaan seurakuntapalvelijat. Mutta efesolaiskirjeen, siinä sanotaan ensiksi apostolit. Ne Karitsan 12 apostolia olivat ensimmäiset ja niitä ei enää tule. Ne olivat ainutkertaisia apostoleita. Mutta sitten nykyaikanakin voidaan joistain henkilöistä puhua apostolina, jotka ovat erikoisia Jumalan miehiä, jotka ovat perustaneet seurakuntia ja joiden kautta armolahjat toimivat. Apostoli-sana nyt tarkoittaa, voitaisiin sanoa, että se on täysivaltainen suurlähettiläs, jolla on täysi valtuus toimia lähettäjänsä puolesta. Sitten on profeetat. No niitäkin tänä aikana on, mutta se on semmoisia julistajia. No, jätetään nyt se rohetat sikseen. Ja sitten on evankelistat. Ja evankelista on sellainen, joka tuo, voidaan sanoa, että herätyssahnan pitää. Semmoisia, joka kehoittaa ihmisiä uskomaan Jeesukseen. Ja he sitten, kun he julistavat sitä evankeliumin sanomaa, niin ihmiset tulevat uskoon ja sitten heitä pitäisi johtaa seurakunnan yhteyteen. Ja paimenet, jotka huolehtivat sitten seurakunnasta. Ja opettajat, jotka opettavat Jumalan sanaa seurakunnasta. Ja kaikki ovat yhteydessä kaikkiin. Tässä näitä kaaviokuvia, viivoja, mitä tässä on, niin siellä on ensinnäkin vanhimmat, jotka ovat vastuussa kaikista seurakuntalaisista. Ja ovat myös vastuussa näistä, ketä sitten on näissä eri tehtävissä. Ja he ovat vastuussa myöskin näistä sitten ihan tavallisista riviuskovista. Ja jokainen riviuskova on vastuussa sitten myöskin siitä omasta elämästään ja yhteydestä Jeesukseen, että heidän yhteys säilyy Jeesukseen. Ja näin seurakunta rakentuu sitten yhteksi ruumiiksi. Ja niin kuin siellä Paavali sanoi, että tämä salaisuus on suuri. Ja eikä sitä tämän maailman, niin kuin mainitsin, niin ei sitä ole tämän maailman ihmiset ymmärrä eikä käsitä, että miten suuri merkitys on seurakunnalla. Sitten mennään eteenpäin. Siellä seurakunnan tehtävä, mikä se sitten on, niin se tulee lähetyskäskyssä hyvin selvästi esille. Sen tehtävä on, voidaan nyt karkeasti sanoa, että kaksijakoinen. Ja siellä lähetyskäskyssä, kun Matteuksen evankeliumissa sen 28. luku ja 18. jae, ja 20. se väli siinä, niin Jeesus sanoi, että ja Jeesus tuli heidän tykönsä ja puhui heille sanoen, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsekseni kastamalla heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti.
Tässä tulee selkeästi esille tämä kaksijakoisuus. Ensiksi tuli mennä saarnaamaan evankeliumia, tehdä opetuslapsiksi kaikista kansoista. Ja sitten kastaa heitä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja sen jälkeen opettaa heitä pitämään kaikki, mitä hän on käskenyt meidän pitää. Ja eikä meidän tarvitse yksin olla, vaan saamme kokea, että hän on meidän kanssamme ja hän ohjaa meitä. Sitten evankeliointi ja tässä nyt puhutaan niistä seurakunnan kultaisista lampunjaloista ilmestyskirjan ensimmäisessä luvussa, niin siinähän sanotaan näin, että niiden seitsemän tähten salaisuus, joka siis ilmestyskirja 1 ja 20. Niiden seitsemän tähten salaisuus, jotka sinä näet oikeassa kädessäsi, ja niiden seitsemän kultaisen lampun jalan salaisuus on tämä. Ne seitsemän tähteä ovat niiden seitsemän seurakunnan enkelit. Ja ne seitsemän lampun jalkaa ovat ne seitsemän seurakuntaa. Mutta tämä lampun jalka, niin eihän sillä ole mitään virkaa, ellei siinä ole lamppua. Ja psalmi 119:105 sanotaan näin, että sinun sanasi on minun jalkani lamppu ja valkeus minun tielläni. Siis se Jumalan sana, se on lamppu. Ja jos Jumalan sana seurakunnasta puuttuu, niin seurakunnalla ei ole mitään virkaa. Se ei ole silloin enää Jumalan seurakunta. Kuinka tärkeää on, että Jumalan sana on meidän keskellämme ja sitä julistetaan. Sillä sen kautta Jumala vielä tänäkin päivänä toimii. Jeesushan opetti lampusta näin. Ei lampua, Matteus 5. Ja 15:16. Ei lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidän valonne ihmisten edessä, että he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät teidän Isänne, joka on taivaassa. Tämä oli siis evankeliointi osuuteen ja siitä evankeliointistahan voitaisiin puhua vaikka kuin paljon, mutta minä ohitan sen nyt vain näillä sanoilla. Sitten toinen osuus, mikä siihen kuuluu seurakuntaan, se keskinäinen rakentuminen. Kun ensimmäinen seurakunta oli tavallaan perustettu, kun siellä Pietari ensimmäisenä helluntaipäivänä saarnasi. Ja siellä tuli uskoon 3000 henkilöä ja ne kastettiin, niin heistä sanotaan sitten näin, että ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Siis, että he pysyivät, ne jotka olivat tulleet uskoon, jotka oli kastettu, he pysyivät keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksessa.
ja siinä apostolien opetuksessa. Sen, mitä apostolit opettivat. Ja meillähän on tässä apostolien opetus kirjoitettu Raamattuun. Ja jos me siinä pysymme, niin meitä käy hyvin ja keskinäisessä yhteydessä. Ja Efesolaiskirjeen toinen luku 19 jae sanotaan näin, että niin te ette siis enää ole vieraita ettekä muukalaisia, vaan te olette pyhien kansalaisia ja Jumalan perhettä. Niin seurakunnassa Jumala kasvattaa meitä. Seurakunnin jäseninä me olemme hengellisesti kyllä eri ikäisiä, niin kuin Johannes kirjoittaa kirjeessään. Niin hän siinä mainitsee, että koko jaetta, jakeita sillä kokonaisuudessa luen, mutta siellä mainitaan näin. Ensimmäisen Johanneksen kirjeen toinen luku, sen 12, 13 ja 14 jäi näin, että minä kirjoitan teille lapsukaiset. Siellä on lapsia. Sitten hän mainitsee, että minä kirjoitan teille isät, siellä on niitä isiä, jotka huolehtivat, että seurakunta voi hyvin, jotka antavat ruokansa ajallaan, siis opettavat seurakuntaa ja jokaista yksilön jäsentä niin seurakunnan tilaisuuksissa kuin että henkilökohtaisesti opettavat. Ja sitten sanotaan tässä vielä, että minä kirjoitan teille nuorukaiset. Nuorukaiset, joilla on elämän intoa ja halua. Ja, niin Johannes kirjoitti heillekin. Ja sitten vielä tuo keskinäinen rakentuminen. Siellähän sanotaan Galattalaiskirjeen 6. luvussa ja sen toisessa jakeessa, että kantakaa toistenne kuormia, niin te täytätte Kristuksen lain. Siis me jokainen olemme toistemme jäseniä ja jos yksi jäsen kärsii, niin me kaikki kärsimme. Ja meidän tulee kantaa toisten kuormia. Jos toinen jäsen kärsii, niin mennään avuksi toiselle. Tämä seurakunnan salaisuus on todella suuri. Ja tässä nyt minä en sitä maininnut, mutta voin mainita nyt, että ketkä sitten kuuluvat siihen seurakuntaan. Ensimmäinen ehtohan on tulla uskoon. Sitten on mennä kasteelle ja kasteen kautta liittyä seurakuntaan. Ja sitä kautta sitten saataan seurakunta kasvaa ja saataan opettaa niitä, jotka ovat just tulleet uskoon. Ja he sitten jälleen lähtevät viemään evankeliumin sanomaa ja sitä kautta seurakunta kasvaa kasvamistaan. Ainakin näin pitäisi olla. Ja näinhän se onkin. Tänä päivänä koko maailmassa on uskovia enemmän kuin koskaan ennen. Ja kuuluu aina viestejä sieltä, että siellä ja siellä syttyy Jumalan tulet palaamaan. Ja sitä me rukoilemme, että meillä tässä kotimaassakin näinäkin hetkinä, milloin on vaikeat tilanteet, enkä voita sillä tavalla kokoontua yhteen, niin kuin ennen voitu, että Jumalan tulet saisi syttyä meitä itse kunkin sydämessä ja levitä, Herra, tämän kansan keskellä ja kaikkialla muuallakin. Että on hyvin tärkeää, että me kuulumme seurakuntaan. Ja en tiedä sitten tätä aikaa, mikä nyt eletään, että kun ei voida kokoontua yhteen, niin
Jumala on jotenkin ihmeellisesti järjestänyt niin, että voidaan näiden välineiden kautta julistaa evankeliumin sanomaa. On nettiyhteydet, on radiot, on televisiot, joiden kautta voidaan julistaa evankeliumin sanomaa. Ja sitä kautta sitten ihmiset kuulevat sanoman ja saavat ottaa vastaan, ja ettei kukaan voi sanoa sitten, kun tästä ajattelet, että en mä ole koskaan kuullutkaan tuosta. Ja ellet sinä, ystävä, ole vielä ottanut Jeesusta vastaan, niin nyt on hyvä tilaisuus ottaa se vastaan. Kun sinä luovutat elämäsi Jeesukselle, niin sinulle aukeaa ihmeellinen tie. Sinä et voi käsittää, että mitä kaikkia sitten tulee tapahtumaankaan, mutta tänä päivänä on pelastuksen päivä ja tänä päivänä on armon päivä. Ja tässä pieni hetki rukoillaan. Kiitos Herra sinulle, että tänä päivänä sinä kutsut vielä ihmisiä ja on niitä ihmisiä, jotka ottavat sinut vastaan pelastajana ja haluavat lähteä sinua seuraamaan. Jos joku, joka kuuntelee tätä puhetta, niin joka ei vielä usko, niin Herra, kiitos siitä, että sinä tahtot ilmestyä ja kohtata ja antaa, Herra, uuden elämän. Sinun edessäsi, Herra, me pyytämme tätä ja Herra, siunaamme jokaista, joka, Herra, haluaa antaa elämänsä sinulle. Jeesuksen nimessä. Aamen.